sotapäällikkö ja heidän kätensä alla oli sotajoukko. 300 000 ja 7 000, 500, joka soti väkevällä voimalla auttaakseen kuningasta, vihollista vastaan. Ja sota oli monien hänen alamaistensa. Loikkaus Asalle, Aikakirja 16, 7. Paennut ja niin varattu olemaan, vitsaukseksi valtakuntasi. Sodan harhaan joutuvassa tilanteessa, nämä herrat neuvostossa kantoi valosansa. Valmiilla aivoilla ja uskollisella sydämellä, taidolla ja tiedolla, jäkeillä ja taidikkuudella. Hyvä! Tuhansien vuosien ajan vihollisesi ovat heränneet satoja jumalia ja herroja ja pelastajia, ja heikuttavaa hoitule sinä, usko minun jumalani, usko lunastajaani. Sotapäällikkö.